Tässä on meidän uusi savusauna. Pykättiin se isän kanssa vanhaa aittaa. Tehtiin tuohon tommonen raakalaudasta seinä. Siellä nyt on tulet, niin siellä vähän savua. Täällä on hienot väliaikainen valaistus ja kaiken näköistä. Tänään hommattiin tähän tämä ovi. Ennen siinä oli vaan semmoinen matto edes. Käypä. Täältä on... Siis, voi jumala. Juu, tuossa on se kiuas. Tuossa on kiuas anyway. Ja. Tässä muuta. No tänne on varmaan justiin vasta laitettu. Tuossa on... Näkyykö tuo? Ei. Täällä näe mitään tässä kamerassa. Tää laittaa ihan tänne alasta näkkiä. No. Tää kuitenkin, mun piti tulla tänne lisähän puita. Tää on muuten, mä oon homoin kahava, että sieltä on pelkkää rautaa. Torut sille, joka sen on suunnitellut. Kohkaan ei vitun kuumaa saada. Voisi tehdä tänne kihan saa kunnolla. Ei se paljon tarvitse lisää. Mutta... Ei tää on vaan vanha aittahan me tehtiin tämä viime viikolla. Eikä tää vieläkään ole täysin valmis. Siihen meni 260 kiloa kiuaskiviä. Eli tommosia paketteja. Jäi vielä yksi liikki. Ei sanoo nää menee hirveän savuun. Porvarilukka. Nyt mulla on valo tässä. Homo not avalaide play in dual shot. Mutta noin sitä näystää savua. Tuolta tulee aivan rööri täyveltä savua. Tuossa missä se savu tulee pihalle.